sulta, kun nyt äiti haluaa pitää hatun päästä. Kato, kun isi näyttää Samu Haaverilta. No niin, hello kaikille! Me luvattiin tehdä question and ask video ja nyt me ollaan vihdoin ja viimein tässä. Tämä ei ole helppoa. Helppoa nyt saada näitä kaikkia viriteltyä tähän ja vielä, että Beata ei repisi minulta hattua pois tai kääntäisi kameraa tai veisi puhelinta tai ei, kun äiti haluaa pitää sen päässä. Joo, kiitos. Ei saa rapia. Mut nytten kysymysten pariin. Mitä suunnitelmia teillä on ensi kesäksi? Varmaan pitää kesäloma. Meillä ei ole ollut yhteistä kesälomaa koko meidän suhteen aikana. Varpaat pois siitä, kun sinä vielä heilutat sitä tukkia. Jotenka me vietämme kesälomaa ja ainakin olisi tarkoituksena, että me käytäisiin kesämaassa pyörähtimässä. Sitten olisi tarkoitus, että jos jonkun verran pystyisi kiertämään noita motocross-ratoja. Koko kesä. Koko kesä. Ja mietimme, että me olemme tosi vähän kesälomalla kotona ja kesällä paljon yritämme reissata ja nauttia perheen kesken ajasta, mutta myös yhteisestä parisuhdeajasta. Sitten kysyttiin, että mitä on teillä suhteen salaisuus? Salaisuus toinen nainen. No ei sen. Joo, ei varmaan se ehkä se huumori on se suhteen salaisuus. En minä kyllä tiedä, että onko meillä edes mitään semmoista erityisestä salaisuutta. No ehkä se semmonen niinku oikeesti sitten loppujen lopuksi se huumori, että ja me yritetään pitää kuitenkin elämä suht rentona, eikä liikaa nipottaa asioista. Pummina, eletään pummina. Se on meidän suhteen salaisuus. Ja sitten joo, mutta ei meillä varmaan suhteessa ole mitään siis sen ihmeellisempää. Varmaan se huumori vie aika pitkälle asioissa. Miten teidän suhde muuttui lapsen myötä? Entäs häitä? No siis varmasti ainakin se muuttuu, että me ollaan aika spontaaneja ihmisiä. Me tykätään spontaaneista ratkaisusta ja teoista. Jotenka koska niitä ei nyt voi olla ihan samalla tavalla, niin oppia sietämään sitä. Mites muuten meidän suhde muuttui? Avointa, mutta avioliitos. No ei se nyt sinällään niin eri. Niin, perhe-elämä. Perhe-elämään, siis niin. Varmasti semmosesta niin kuin niin, no ehkä se oikeasti spontaanius on yksi niin kuin, mikä eniten muuttuu. Mutta entäs häiden jälkeen, miten meidän elämä muuttuu? Mun mielestä oikeastaan niin kuin konkreettisesti miten. Niin ehkä se, koska me ollaan kuitenkin, meillä oli se lapsi ja ei oo enää, oli. On lapsi ollut ja oli ja on. Ja sitten käypäs Beata leikkimässä. Sitten nyt tuli ajatuskatkos, että ei nyt mitään kyllä ihmeitä. Saa sanoa minua vaimoksi. Se on ehkä suurin, koska olenhan minä tuota aina mieheksi sanon. Mikä on helpointa ja vaikeinta teidän parisuhteessanne? Hienoja leluja, rakkaas. Haluatko maitoa? No niin, kokeillaanpas nyt. Mikä on helpointa ja vaikeinta teidän parisuhteessanne? Ilmeisesti mikään ei. Kommunikaatio on vaikeinta ja helpointa on ehkä riitely. Se tulee luonnosta. No ei. Ei, no on siis kommunikaatio, se on ehkä meillä se isoin asia, mitä me joudutaan opettelemaan, harjoittelemaan koko ajan. Mut sitten helpointa on se, että me ollaan kuitenkin loppujen lopuksi isommista linjauksista aika samaa mieltä. Vai ollaan? Niin, kyllä. Helpointa ehkä on se yhteisten asioiden päättäminen, kun kaikista ollaan samaa mieltä. Et esimerkiksi nyt kun etsitään uutta kotia meille, niin meillä on tosi sama maku monissa asioissa ja meillä on isot arvot. Ne on meillä täysin samanlaisia. Sitten, oletteko minkä ikäisiä? Kerro Samun ikä, niin mä kerron sun. Ja Marko on 29. Hyvä nyt voisi sanoa. En oo. Sitten kysyy, onko teillä kenties jotain lemppari lapsenlikkaa, joka aina tulee mielellään? On meillä yksi Minttu.
Yksi minttutyttönen. Onko minttu kiva? Littu. Minttu on kiva. Millainen teidän unelmakoti olisi ja missä päin? Unelmakoti. Ruvetaan, koska meillä on aika selkeästi varmasti tiedossa, mikä se olisi se unelmakoti. Vai onko? Mulla on ainakin. No kerro, minkälainen sinun unelmakoti olisi. Hirsitalo. Joo. Sitten, no minä haluan hirsitalossa pitäisi olla isot ikkunat. Ja jos ne olisi ihan jäätävä isot ikkunat, sitten pitää olla itsestään peseytynyt. Ja sitten, no siis olisi ihan unelma, jos olisi rantatontti. Ja ei liian iso. Mä en halua jättitaloa koskaan, vaikka mä olisin... Ei saa niin, unelmakoti. Joo, järven rantatontti olisi kyllä ihana. En haluaisi hirveän niin kun, lähelle naapureita, että semmoista pientä omaa rauhaa. Sanon nyt vielä, että ihan keskustan tuntumassa. Niin tosi hyvä olisi kyllä. Ei saa olla matkaa kyllä keskustaa, että silleen olisi ihana, että olisi helppo päästä esimerkiksi moottorikelkkareiteille. No mikä se sun unelmakoti nyt sitten on? No aika pitkälti kaikki samat piiritteet, mitä siinä nyt oli. Että niin ei nyt liian iso, semmoinen sopivan kokoinen. Ja niin, hirsitalo pulpettikatolla esimerkiksi. Joo, pulpettikatto myös. Ja semmoinen grafiitiharma ja yksi päätyseinä, niin kokonaan lasi. No joo, päätyseinästä, mutta joo kyllä. Ja grafiitin harmaa ehdottomasti. Kyllä. Että tarkempia jos unelmakoteista, niin peilikatto makuuhuoneessa. Mitäs muuta? Kaikki seinät peiliä katossa. Joo. Ja iso autotalo. Joo, iso autotalli, missä laittaa kaiken näköisiä moottorivehkeitä. Ja iso takapiha, minnekä voi rakentaa motocrossia ja snowcrossiradan. Alkaa kuulostaa jo kalliilta. Ei kun kaukaiselta keskustasta. Voisitko muuttaa takaisin Varkauteen? Ei. Paitsi että jos tää kaikki löytyisi hirveän halvalla sieltä. En kyllä vois. Ei. No toisaalta jos ostat mummolta mökkipaikka, niin sitten. Niin, kiertäis aina toista kautta Kuopioon töihin. No minä Joensuuteen kautta kierrän. Joo, no sanotaan, että aika ihmeitä pitäisi tapahtua, että mä ikinä muuttaisin takaisin Varkauteen. Miten parisuhde kesti vauvavuoden? No varmaan nyt silleen hyvin, että me mentiin vauvavuoden jälkeen aika nopeasti kuitenkin naimisiin, mutta Olihan se vauvavuosi meille, että minä opiskelin vielä samaan aikaan, valmistuin ja kaikki härdellit yhtä aikaa ja molemmilla työt vuorottelu siitä ja muut, niin meillä ei kone rallihan se. Joo, oli se. Ja meillä kumpikin aloitti sitten vielä niin kuin, heti kun Beata meni päiväkotiin, niin uusissa työpaikoissa työt. Niin olihan siinä. Siis en sano, että vauvavuosi oli helppo, mutta en myöskään ylikorostaen sanoisi, että oli aivan kamalaa ja elämäni hirveintä aikaa. Että omalla tavallaan se oli myös aika ihanaa aikaa. Kuinka paljon teillä on yhteistä aikaa? No yhteinen aika rajattu silleen, että niin jos Ilonalla on iltavuoroa tai muuta, niin niinä viikkona ei montaakaan tuntia. Että jos iltavuoro on joka päivä ja viikonlopun paine vielä työvuoroa, niin minä olen sitten Beatan vahtina koko illat ja viikonlopun siihen, mutta hyvällä tuurilla niin kaikki illat ja viikonloppu vielä perään. Niin, ja siis yhteinen aika nyt meillä tarkoittaa myös sitä, että Beatakin pyörii siinä koko ajan, että Beatalla on nyt unirytmi ollut sillä aika hyvä, että se menee 7:00 jopa nukkumaan, joten onhan meillä ne illat yhteistä aikaa. Ja sitten kyllä onneksi meillä on ollut näitä lapsenvahtiakin, että Beatalla on, mutta joo, silloin jos mulla työvuorot menee iltapainotteisesti, niin meillä ei ole juurikaan omaa aikaa, että näemme pikaisesti, sanoin hyvää yötä ja aamulla tyyli ei nähdä ollenkaan, kun mä en herää vielä silloin, kun Marko lähtee töihin, että vaihtelee aika paljon.
Miten saatte kiireisen arjen toimimaan? Mitkä jutut pelastaa arjen? Esim. Valmis ruoka. No, esim. Valmis ruoka. Sitten... No järjestelmällisyys, että asiat tekee tietysti järjestyksessä ja semmoinen rutiinautuminen, niin ei mene siihen pähkäilyaikaan, että mitä nyt tekee tai jättää tekemättä. Ja priorisoi asiat. Niin, kuitenkin se on se siivoaminen sitten vaikka esimerkiksi jätettävä poikkeen, jos ei kerkeä yhtään missään välissä levähtämään, niin kerkeä edes levähtämään sitten, niin ei väsää kokonaan ja siivoo vaikka sitten lauantaina. Joo, meillä niin kun, toki kumpikin tykkäisi olla siistissä kodissa, mutta lepääminen menee eelle, koska se on kuitenkin oleellisempaa pitkällä juoksulla, pitkällä tähtäimellä, maratonilla. Ja sitten, niin, just se valmistelu. Esimerkiksi iltaisin mä laitan kaikki Beatalle vaatteet valmiiksi, jos aamulla on aikainen lähtö. Laitan yleensä kaikille aika lailla vaatteet jo esille. Ja sitten hyvin semmoisilla pienillä asioilla, että Beatalle puen silloin aamuisin vaan kaiken välttämättömimmän päälle, että äkkiä saa riisuttua päiväkodissa ja kerkee sanoa kuitenkin vielä hyvin heipat ja näin, että semmoinen suunnittelu ja tietty rentous pitää mielessä, että kaiken ei tarvi olla tip-top todellakaan. Miten Marko on suhtautunut isyyteen? Onko luontevaa? Mä haluan tän aloittaa, koska maailman... vastata kokoon. Ei, kun mä haluan, että säkin sanot jotain, mutta miten Marko, siis mä tiesin jo aina, että Marko tykkää lapsista. Mä oon nähnyt sen ennenkin pitelevän lapsia sylissä, mutta se oli ehkä maailman sulosinta, kun Beata syntyi, niin Marko tuli ihan huolissaan, kun Beata piti laittaa lämpökaappiin, kun oli sen verran pieni, niin Marko oli huolissaan pitänyt sitten lämpökaapissa Beatan kasvojen päällä tälleen suojaa, ettei lämpö liikaa polta pikkusen kasvoja. Ja sitten mä muistan, kun mä tulin suihkusta pois ja Markolla oli Beata sylissä ja mä olin ihan silleen, että minä voin ottaa, niin sitten Marko oli vaan silleen, että elää nyt kyllä, minä tämän tässä hoidan. Ja, itse asiassa Marko on ihan äärettömän luonteva isä alusta asti. Et mä en muista, että mun olisi pitänyt olla silleen, että pitää opettaa tekemään sitä, tätä ja tuota ja näin, että on ollut tosi luontevaa. Niin. No eihän tuo isyys puun takkaa tullut missään välissä, niin ei siihen nyt niinku semmonen, miten siihen pitää suhtautua. Toivottu ja harkittu asia, niin mutta sekin se tavalla ei jos mitään kokemuspohjaa silti vielä lapsiin, niin on vähän silleen, että miten tätä käsitellään. Niin, no kyllä minä sen verran osaan itse ajatella, että minkälaista se lapsen kanssa eläminen on ja muut, että niin ei se semmoista suhtautumista. Enemmänkin on ennakoinut asioihin vaan niin hyvin. Ehkä tässä on persoonakysymys. Marko on myös aika semmoinen itsevarma asioissa, että sit kun se tekee jotain, päättää tehdä, niin se tekee, niin sit se ehkä on näkynyt taas sitä kautta, että kun lapsellakin on tärkeää, että varmoin otteen käsittelet lasta, niin sitten Beatakin on tosi luontevasti ja rauhassa aina viihtynyt isänsä kanssa. Et ei kyllä on hyvin suhtautunut, että joo, ehkä meillä kummallakin se lapsen tuoma melu on välillä vähän sellaista, että kääk. Me ollaan molemmat aika herkkiä äänelle. Siinä on niinku suurimpia ongelmia meille. Vaikka kumpikin tietää, että lapsesta pitää lähteä ääntä. Mitä arvostatte toisissanne? Kumpiko aloittaa? No aloita sinä. Minä arvostan Markossa päättäväisyyttä, määrätietoisuutta ja meistä kahdesta sitä niinku, puolten pitämistä. Et siis, jos Markon pitäisi pitää meidän perheen puolet, niin se tasan pitää ja seisoo sen mielipiteensä takana. Ja mä taas helposti alan epäilemään, onko mun mielipide väärä. Arvostan sitä, että Marko osaa olla aika romanttinenkin tyyppi, mutta ei semmonen lälly, koska mä en jaksaisi, jos olisi lälly. Ja vitsi, kun mä arvostan niin monta asiaa. Sitä, että miten se haaveilee ja menee niitä haaveita ja unelmia kohti. Auttavaisuutta. Joo. Raja vähän lyhyemmäksi, niin ei ne loppupäivät. Tiedätkö, kun mun piti ruveta kertoa susta hyviä puolia Sokoksen Kongissa, niin tytöt jo järkytty tässä ja sitä loppuilta.
Ilmeisen lyhyt lista tulossa tältä. No lyhyt ja ytimekäs. Lähinnä Ilonassa oliko se kysymys arvostamisesta? Oli. Niin, arvostan sitä, että niin hyvä sydäminen ja luotettava ihminen. Ne on semmoisia päällimmäisiä asioita, mitä minä Ilonassa arvostan. Mikä on teidän suurin yhteinen unelma? Suuri yhteinen unelma. En tiedä. Onko sama? Mulla ainakin oma unelma on se, että minä teen kaikki mahdolliset työt ja sijoitukseni ja kaikki muut silleen, että kun täytän 50, niin minä en enää elää työelämää sen jälkeen, että voisin siirtyä niin sanotusti varhaiseläkkeelle kokonaan nauttia elämästä. Tähän mennessä sen verran on jo töitä tullut tehtyä, niin ei paljon enää sitten sen jälkeen kiinnostus, että voisin lähteä reissaamaan, nähdä maailman, muksut muuttanut kotoa pois, kaikki tämmöiset, niin voi nauttia elämästä. Ehkä tää ei niinku ollut mulla vielä joskus unelma, mutta nyt kun sillä on puhuttu, niin joo, haaveilen itse samasta, että painaa duunia, tekee duunia ja keksii niitä keinoja, miten voisi mahdollistaa sen elämän sellaiseksi, että ehtii reissata ja olla ja nähdä maailmaa. Sitten on sulle osoitettu kysymys. Mikä oli se juttu, mikä sai sukat pyörimään jalassa, kun tapasit Ilonan? No ehkä se, että miten hyvin tultiin juttuun ja minkälainen Ilona sitten ihmisenä loppupeleissä oli. Että se oli semmoinen ensimmäinen. Ja olihan se kyllä pirun hyvän näköinen. Niin, siis pelkästään vasta sydäntä katsoin ja kuultiin. Sun perisettä tuijotin ensimmäisenä, kun lähdettiin autolta käymään. Pylly, että se lapsi vieressä. Pylly. Niin, että joo. Niin, kyllä. Suhteenne 3 parasta asiaa. Onks vilkuttu tässä? 3 parasta asiaa. Peata, avioliitto ja varmaan sitten se yhteinen loppuelämä. Kumpi teillä kokkaa enemmän ja mitkä on teidän bravuuriruuat? Ilona. Ilonako bravuuriruuat? Ei mulla oo. Heseen mega-ateri. Käyn sen vääntämässä. En mä tiedä bravuuriruuat. En oikeesti kyllä tiedä mikä on Bravuuri. Mikä on semmonen, että kun aina puhutaan, että pistä jotta noppeta hyvää ja mikä on semmonen bravuuri. Kyllä ne on ristikkaperunat ja haakolle. Kyllä sillä, mutta mä yritän miettiä, kun kyllä mä osaan tehdä, jos mä rupean tekemään. Niin. Makaronilaatikko. Mutta se varmaan paras ruoka, minkä mä oon ite tehnyt, niin on semmonen pitkään haudutettu jauhelihakastike. Se on ehkä mun niinku paras tekemä ruoka, mistä ite on tykännyt. Haluaisin opetella kokkaamaan lihoja enemmän. Niin mitä? No makaronilaatikko, tai siis semmonen Makaronilaatikko pizza. Noin. Pellille tehty makaronilaatikko, mikä on ohut, niin siitä tulee pizza. Kyllä. Ja sun bravuuri, sä oot sanonut, että sä osaisit tehdä riistakaristusta. Nyt on mennyt valehtelemaan ja pahasti. Poro. Ei sekään. Nyt oot En kyllä ole kyllä huijannut. mitään en ole käristellyt kyllä, mutta niin, voi olla, eihän se ole kun ottaa ohjeita tekee. Ootko etukäteen päättänyt, että se olisi sun bravuuri, jos sä tekisit? No niin, se varmaan on sitten, että jotta on mennyt valehtelemaan. Oot sä tehnyt ehkä joskus jotain ruokaa meidän suhteen aikana? Oonhan minä tehnyt vaikka Oota. mitään. Mitä sä teit? Mä en muista enää. No Siis oot sä nyt kanapasta on tehnyt ja erinäköisiä salaatteja on tehnyt ja muuta, mutta niin, pastapuolelle se on keskittynyt, jos on tehnyt koskaan. Niin, joo. Ei meillä semmoisia bravuuriruokia ole. Pitäis ruveta nyt meidän mennä kokkaamaan ja päättää, mikä se bravuuriruoka olisi, niin katsotaan, mikä onnistuu parhaiten. Joo. Peukku. Sitten, mitkä teidän ammatit on ja mitä Ilona opiskelet? No siis mähän on ammatiltani personal trainer, että se nyt varmaan olisi se mun nimike. Ja opiskelen ihan nytten liiketalouden perustutkintoa ja katsotaan mihin mä siitä etenen. Mua vähän kiinnostaisi wellness tradenomin opinnot. Ja Marko on tommonen mitään sanomaton tyyppi. Rakennussiivoi. No niin. Rakennusinsinööri ja vastaava työnjohtaja. Se ärsyttävä tyyppi siellä työmaalla. Välttämättä ärsyttävä tyyppi. Voi siellä olla muitakin mestareita, mitkä on ärsyttäviä.
Mutta minä olen sitten niistä kaikista ärsyttävin. Kyllä. Niin, miten teidän parisuhde muuttui lapsen myötä? Niin, no kiireisemmäksi. Sitä nyt ei varmaan voi kukaan kiistää, että kyllähän tämä pieni ihminen väkisinkin vie aikaa elämästä. Ja haluaa antaa sitä aikaa. Haluatko sä vastata seuraava ekana? No en tiedä mikä seuraava on. Ei piekään tietää. Onko teillä ollut koskaan sellaista tilannetta, että vois laittaa lusikat jakoon? No joka viikkohan me jaataan ne lusikat. Mutta ei se Ilona osaa niitä vie ulos ovesta. No ei. Kyllähän meillä aika paljon aina semmosia on ollut tietysti lusikat ja kotilanteitakin, mutta emme koskaan niitä oikeastaan ole jaattu niitä lusikoita. Että Niin, on meillä kyllä ollut. Ei tämä meidän parisuhde ole mitään ruusuilla tanssimista todellakaan aina, koska me olemme kaksi aika temperamenttista ihmistä. Ja meillä on aika vahvoja mielipiteitä ja sitten me ollaan myös aika semmosia herkästi aistivia ihmisiä. Että kyllä tässä niinku on sellaisia oltu, mutta ihan vielä samoilla lusikoilla syödään. Samassa bändissä soitetaan ja sitä rataa. Sanoit, että äiti, sun pitäisi mennä suihkuun. Sitten, paljon teidän yhteispenkki on? No varmaan ainakin sen verran, mitä me painetaankin siinä penkillä yhdessä. Että Joo, siis mun vahvuus ei ole penkki. Ei ole ollut ikinä. En edes tiedä paljon on parhaimmillaan nostanut, mutta nyt varmaan kun meni sinne on jaksa, mä nyt tangon nostaa aina, mutta Niin se ihan hirveitä määriä mulla pystyn laittamaan. Ja minä joudun sitten ottaa takaisinpäin siinä. Mut Markolla sit Ilona jätää. Mutta niin. Markolla sit taas penkki on ollut ihan hyvä aina. Näillä mentiin. Me seuraamaan IG:tä. Siellä näkee meidän touhuja, koko perheen touhuja. Ja varsinkin, no ei näe kyllä niitä. Ja siellä no niin. Ja niin. Jos olet kiinnostunut moottoriurheilusta, niin sitäkin enenevissä määrin sieltä löytyy jo lapsiperhe. Varsinkin kun Ilona aloittaa motocrossin ajamisen ja hei, siitä mä voisin sen jo kilpaluokkaa ensi kesänä. Joo, kuule MXH, mikä se oli? Naisten sari. Joo. Siis tosiaan tänä kesänä alkaa itsensä teloaminen. Olen vasta opetellut liikuttamaan pyörää eteenpäin. Että siitä voitaisiin ottaa video, kun Ilona opettelee ensimmäisen kerran sillä ajamaan eteenpäin, koska minähän olen aika lyhyt ihminen, joten minulla ne jalat ei sinne maahan yletä mitenkään hirveän helposti. Pitää lonkat venyttää aika auki, että pitää vetämään suuntajalasta. Niin siitäpä saahankin hauska pätkä aikaisiksi. Mutta sen pidemmittä puheitta. Laittakaa ideoita, minkälaisia videoita te haluatte nähdä, mikä teitä kiinnostaa. Ja kivan läheltä kuvaatte tätä videota nyt, rakkaani. Ja tosiaan niin. Ideoita vaan tulemaan ja IG:ssä seuraamaan ja mä menen suihkuun, koska hyi yhäk minkä näköinen tukka mulla on. Jotenka. Ciao. Ciao, lähti se iPhone. Ei tää onnistuu!